Mitä? Tuossa ajassa, tuossa 62, niin tämä... Ei joo. Se on niinku erikseen tuo tauko. Niin, se on ajoaikahan tuo kuhto. Silloin se pitäisi täsmätä, jos... Minä täsmää. Niin, mutta kun lasket meni... tuo plus tuo, niin ei tule 15-14. Paljon sitä tulee? Siellä viimeisessä ei ole tauko. Ei ole. Tulee 14 ja... Kääntä sinusta tehdä. Joku sinä heittää. Tullo lasketaan.